Ja, det er købt, hvis vi siger det for dig. Hyvät matkustajat, tervetuloa Helsinkiin. Pyydämme teitä istumaan yölleen turvavyöt kiinnitettyinä ja pitämään käytävä vapaana, kunnes lentokone on pysähtynyt kokonaan ja turvavyön merkkivalo on sammutettu. Avatkaa varovasti yläpuolellanne olevat käsimatkatavaroiden säilytystilat ja varmistakaa, että kaikki henkilökohtaiset tavaranne tulevat mukaan. Samalla muistutamme, että tupakointi on kielletty. Miehistö toivoo teidän viihtyneen lennolla ja kiittää, että valintanne oli Norwegian. Toivottavasti tapaamme pian uudelleen. Kiitos näkemiin ja oikein mukavaa päivän jatkoa. Ladies and gentlemen, welcome to Helsinki. Please remain seated to keep your seatbelt fastened and the aisle free from all hand luggage until the aircraft has come to a complete stop and the fasten seatbelt sign has been switched off. Be careful when opening the overhead lockers as items may have moved during the flight. Please remember all your personal belongings. Smoking is not permitted. We thank you for flying Norwegian and look forward to seeing you soon on board again. Thank you and have a nice day.